Hei kaikki, puhutaanpa asiasta, josta voi pahimmassa tapauksessa joutua todella tukalaan tilanteeseen, siis jopa 18 kuukaudeksi vankilaan. Kyllä, kuulit oikein. Irlannissa, jos et noudata Euroopan saavutettavuusstandardeja, saatat päätyä kaltereiden taakse. Hullua, eikö? Tosin kuka ei olisi toivonut joskus linnatuomiota sille pykivää nettisaittia ylläpitäneelle koodarille. Se on vähän kuin, halusin vain jakaa kissavideoita, enkä joutua lusimaan. Mutta ihan oikeasti, miettikää. Saavutettavuus ei ole vain sanan helinää, vaan se on keino varmistaa, että kaikilla on mahdollisuus nauttia digitaalisesta maailmasta. Kuvittele, jos joku jäisi TikTok-tansseista paitsi vain siksi, että verkkosivustosi ei ollut käyttäjäystävällinen. Pidetään hauskaa ja tehdään digisisällöistä saavutettavia kaikille. Älä ole se tyyppi, joka päätyy viraaliksi vankilatarinaksi saavutettavuuden laiminlyömisen takia. Jaa tämä, tägää ystäväsi ja levitetään sanaa, koska kukaan ei halua olla seuraava somehitti syystä, josta olisi voinut helposti välttyä.